Yleensä haluaa nähdä yritys. Get in the hole! Thank you.
hyviä videoja. Oopi noopi vai? Hyvästi meni. Hyvä. On se mahdollinen paari. Nyt sinä puistin. Sun pitää laittaa tota Mario Bros. Musiikki. Henkilökunta! Pitäis vähän ottaa oksia pois tosta tieltä. Mit? Vastaaja. Ei oo luottoa nyt. Vähän oot mennyt vai? Ja pitää laittaa tosta ainakin kolmella. Vähin. On. Keskellä. Haluus vaan vähän praa. Juu, James Conrad. Ei oo väylä vielä vapaa. Yli. Yli yritä. Mulla on 5 tilaajaa YouTubeen, ne kaikki haluaa nähdä yrityksen. Pauli menee veteen vai? Ei siellä ole vettä enää. Mä olin muuten mennyt kyllä niin saarilla. Niin, siellä on korikin asia. Arroa. Jää no. Jolla muulla narulla kai. Joo. Toi naru juttu olisi kyllä hyvä. Joo, täytyy varmaan ensi kaudella jo tuossa. Ladies and gentlemen, about 40 footer birdie attempt. Come on. Helppo peli. Eli se löytyisi, jos olisi vaan aika. Korille!
Mitä sä siellä petetet? En tiedä. Mm-hmm.